Nyt sille onnekkaalle, joka on meiltä kysellyt näitä leveitä kaappeja, niin tässä on, olisikohan täällä jotain 2,20 pikkasen reilu leveä Rokoko-kaappi. Tää löytyy myös meidän verkkokaupasta. Tässä on erittäin tukeva ja hyvä kaappi. Siellä on hyllyt oikean oven takana ja vasemman oven takana tanko. Ja sitten keskimmäisen oven takana hattuhylly ja tanko. Viimeisen päälle hieno kaappi. Lukot toimii ja pelaa. Avaimet on. Noin. Kaikin puolin. Ja tää menee tosiaan osiin kuljetuksen ajaksi. Tän voi joko sieltä verkkokaupasta käydä tilaamassa tai sitten olla yhteydessä suoraan muhun, niin tehdään kaupat siitä. Eikö se ole hieno? Sitten on myös toinen hieno kaappi, 3-ovinen kanssa. Tänne on vaihdettu taustalevyt. Siellä on tanko näiden kahden keskimmäisen oven takana. Ja täältä löytyy hyllyt sitten. Se on kans toimiva ja tukeva suoraa käyttöön valmis kaappi. Se löytyy kanssa verkkokaupasta. Se on reilu 180 leveä. Kiitos, moi!